Porvoon lähellä sijaitsevan Jakkarbyyn, tai vakiintuneessa suomenkielisessä muodossa Jakkarilan kartanon, salin koristemaalaukset ovat keskeinen osa kansallismuseon perusnäyttelyä. Jakkarilan salin metsästys- ja paimenaiheiset maalatut tapetit ovat erinomainen esimerkki 1700-luvun puolivälin sisustamisen kuva-aiheista ja väriilottelusta. Salin maalaukset on tehty 1760-luvun alussa. Tyylillisesti ne edustavat myöhäisbarokin ja rokokoon välimuotoa. Barokki näkyy esimerkiksi kattomaalauksen mielikuvituksellisissa naamioissa. Ranskalaisvaikutteista rokokoota edustavat paimenaiheiden lisäksi maalauksia ympäröivät kehyskuviot, jotka jäljittelevät oikeita taulukehyksiä. Paneelien ja oven nykyinen vaalea väritys poikkeaa seinien tummista sävyistä. Tämä selittyy sillä, että panelointi on alun perin ollut väriltään sama, voimakkaan sininen, kuin seinien paimenkohtauksissa olevien naisten puvuissa. Ainutlaatuisen Jakkarilan salista tekee sen monumentaalinen kattomaalaus. Maalausta reunustaa perspektiivissä nähty kaide, joka kehystää ylös pilviin avautuvaa taivasta. Aihe on peräisin Italian renessanssitaiteesta. Kulmia koristavat antiikista periytyvät, aseista ja varustuksista kokoonpannut sommitelmat. Kulmauksissa on myös 4 ihmisryhmää, jotka saattavat symboloida vuodenaikoja. Esimerkiksi avotulen äärellä istuva mies ja puun oksia kantava poika voisivat olla talven allegoria. Kattomaalauksen keskellä on pilvimuodostelma, jonka lomassa istuu 4 naishahmoa. Korkeimmalla istuvalla naisella on vierellään risti, minkä avulla hänet on helppo tunnistaa kristillisen uskon allegoriaksi. Edessä istuvalla naisella on sylissään pikkulapsi, mikä on renessanssin taiteesta periytyvä tapa kuvata laupeutta, toisin sanoen lähimmäisen rakkautta, eli kristillistä rakkautta. Usko ja rakkaus ovat tärkeimpiä kristillisiä hyveitä, mikä antaa aihetta olettaa, että vasemmalla oleva naishahmo kuvaa toivoa. Oikeassa reunassa olevalla naisella on kädessään vaaka, millä perusteella hänet voi tunnistaa oikeuden henkilöitymäksi. Hovimallari Ehrenstrahl maalasi Tukholman ritarihuoneelle 1670-luvun alkupuolella Ruotsin kunniaa ylistävän kattomaalauksen, jonka esikuvat hän oli nähnyt Roomassa. Jakkarilan salin maalaukset tehnyt maalarin kisälli Johan Brumander oli saanut koulutuksensa Tukholmassa ja oli epäilemättä tuntenut Ehrenstrahlin maalauksen. Tätä kautta myös Jakkarilan salin kattomaalauksen esikuvat ovat löydettävissä roomalaisista palatseista. Johan Brumander oli syntynyt vuonna 1732. Hänen toimintaansa ei Jakkarilaa lukuun ottamatta tunneta. Näillä maalauksilla Brumander osoittaa kuitenkin olleensa hyvin perillä aikakauden eurooppalaisista esikuvista. Hän on osannut soveltaa niitä ja luoda tyylinmukaisen kokonaisuuden Ruotsin itäisessä kolkassa, kaukana Roomasta tai Pariisista sijainneeseen Jakkarbyn kartanoon.